Ensi ilta lähestyy vauhdilla. Tässä osassa haastattelen Otto Pilliä. Hänellä on useita rooleja musikaalissa. Ensinnäkin hän on plankki, rikollinen, joka on mieltynyt sadismiin. Hän esittää myös yhtä musikaalin poliisi etsivää nelikosta. Ja hän on kapakan isäntä, josta kerrotaan, että hän on plösi ja hänellä on punaiset henskerit. No mä olin Reetta kysyi minua, kun mä olin viime keväänä ollut siinä Stadi 18 Rockiksessa mukana. Ja sitten tässä oli useampia tämmösiä pienempiä rooleja, mihin tarvii niinku semmoista hyvin pitkälti nuorta miestä, niin kuin esimerkiksi toi konstaapeli ja kaikki pikkurikolliset kapakan isäntä ja semmoista. Joo, no mun suosikki on toi nimenomaan plankki, vaikka sille ei ole, siitä on nyt karsittunut repliikkaa jonkin verran, että siinä on itse asiassa pelkkää laulua, mutta sitten niin kuin siinä on semmoinen kovan jätkän näytteleminen on aina mukavaa. Ja sitten niin kuin myös se semmoinen virkaintoinen poliisi, niin se on myös semmoinen, niin kuin, että miten erottaa vaikka niin kuin paha tai niin kuin kovaotteisen poliisin ja sitten pahiksen, niin miten se eroaa niin kuin, fyysiset olemukselta. Mut, ja sitten tietty lepposa salakapakan isäntä. Ja... ne on erilaisia. Joo, siinä on joo. Hän on sitten semmoinen veltto makaroni. Se on, kun mä oon miettinyt sitä, niin se on lähimpänä itseäni semmoinen nuori ja iloinen ja veikeä kaveri. Joo, no nyt on nyt on tekemässä tätä täysillä tiettyä. Sitten tosta tulee vielä ennen kesää semmonen pienmuotoisempi prokki, semmonen kertoo nälkävuosista, niin sitten mä oon siitä näyttelemässä. Että missä se on? Se tulee, toi on ihan hyvä kysymys, mä en nyt täältä muista, että mikä se tila on, mihin se tuli. Kuitenkin johonkin tilaan ja ensi ilta on toukokuussa. Joo. Että tässä kerkee hyvin menee tää ohitte, niin sitten pääsee keskittyä siihen täysille. Maanantaina näyttelijöitä maskeerattiin ja he pukivat roolivaatteet ylleen, koska heitä kuvattiin musikaalin käsiohjelmaa varten. Maanantai-iltana näyttelijät ja kuoro harjoittelivat yhdessä lauluja ja kohtausten koreografiaa. Nyt myös ääniefektit tulivat mukaan. Tiistai-aamuna harjoiteltiin jälleen kohtauksia. Näyttelijät venyttelivät
ja irrottelivat ennen kuin aloittivat treenit. Kohtaus Lisbetin luona. No niin, eiköhän tässä ole sodittu tarpeeksi. Tiistai-iltana oli taas kuoron ja näyttelijöiden yhteisharjoitus. Kuorolaiset olivat saaneet roolipuvut päälleen. Björk ja Valpama saivat kunnon tanssikumppanin.